Moi ja tervetuloa Lego Cityin. Viime videolla jäimme siihen, kun Keijo yritti kuljettaa suklaamunan paikalleen. Mennäänpä katsomaan, miten se sujuu. Jätä siihen viereen vaan, Keijo. Keijon hinausauton avulla he saavat viimein suklaamunan tuotua paikalleen. Hyvä, aivan täydellistä. Kiitos, Keijo, vielä. Eipä kestä. No niin, Aki, onko se nyt valmiina? Onko se hyvin siinä? Hyvin se tuntuu olevan. Tämä on varmasti mukava yllätys kaupunkilaisille, kun näkevät tämän. Hetken päästä Aki ja Maria palaavat takaisin työmaalle. Samaan aikaan rosvojen luona. Pitäisiköhän meidän lähteä etsimään sitä santua, kun ei ole vieläkään kuulunut mitään? Alan olla huolissani. Huolissaan oli Santtukin. Hän oli vieläkin paloasemaan katolla. Oi voi, eikä tässä muu auta kuin lähteä alaspäin. Santtu päättää lähteä varovasti liukumaan alaspäin. Paras olla katsomatta alaspäin. Paloasema oli tyhjä, joten kukaan ei huomannut hänen tuloaan alas. Onneksi täällä ei ole ketään. Kestääkö tämä matka ikuisesti? Ihan kuin tämä vaappuisi joka suuntaan. En kyllä haluaisi olla palomies. Paljon parempi olla vaan rosvo. Viimeinkin Santtu pääsee maan kamaralle. Oli jo aikakin. Mistähän minä löytäisin sen Roopen? Paras lähteä tuonne kaupunkiin päin, ehkä hän on siellä. Santtu päättää suunnata kaupunkiin päin etsimään Roopea. Mutta mitä kummaa kaupungissa tapahtuu? Sinne on laskeutumassa helikopteri. Miksiköhän se on sinne laskeutumassa? Sehän on jääaseman pilotti Sauli. Häh, mitä tuo oikein touhua tuolla? Sauli oli kutsuttu juhliin, jotka oli tarkoitus järjestää illalla kaupungissa. No niin, eiköhän tuo ole tossa. Nyt alan etsimään muita kaupunkilaisia. Käympäs kyllä katsomassa tuota suklaamunaa. Saulin ihastellessa suklaapatsasta Santtu katselee häntä. Mahtava määrä suklaata. Tuon kun saisi syötyä, olisi varmaan vatsa aika täynnä. Saulin mennessä etsimään kaupunkilaisia, Santtu tulee paikalle. Mikä ihme tuo oikein on? Onko siinä suklaata? Sehän on suosikki herkkuani. Minun on saatava tuo mukaan. Täytyy varmaan tehdä pieni ryöstely sitten. Miten hän saisin sen kuljetettua? Haa, nyt sain idean. Hetken päästä Santtu onkin jo lastannut suklaamunan mukaan helikopterin kyytiin. Minneköhän hän aikoo viedä sen? Kaupunkilaiset eivät huomaa mitään, sillä he ovat kaupungin toisella laidalla. Elleivät sitten satu katsomaan taivaalle, siellähän se suklaamuna menee. Santun lennellessä taivaalla hän sattuu huomaamaan Roopen ja Samin. Tuollahan he ovat. Mikä ihmeen kopteri tuolta oikein tulee? En voi tajuta. Ja miksi sillä on suklaamuna? Sehän päättää tulla tänne. Santtu päättää laskeutua suoraan pihalle. Näkevätkö silmäni oikein? Onko tuo Santtu? Hänhän se taitaa olla. Mistä ihmeestä hän sai tuollaisen helikopterin ja vielä tuon suklaamunankin? Mikä kumma se tämä oikein voi olla? Onkohan siellä sisällä jotakin? Meidän on varmaan paras avaa se. Löysin tuon kaupungista. Päätin sitten napata sen mukaani. Hyvin tehty, Santtu. On se kyllä hyvää suklaata. Mutta miksi tämmöinen oli kaupungissa? Ja missä sinä muuten olit? Me aloimme olla jo vähän huolissamme sinusta. Santtu jää selittämään rosvoille koko tarinansa, mutta vielä heillä on yllätys jäljellä. Mutta miten tarina jatkuu, selviää seuraavassa osassa. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään taas. Moikka!